No niin, mörjensä hyvä YouTube. Tervetuloa seuraamaan tällaista kyseistä kurapaskaa kuin Escape from Tarkovi. Ja tää on tosiaan nyt ihan ensi purasu tähän koko peliin, etten tota niin kuin... Mä oon kattonut vähän materiaalia tästä pelistä. Ja liipää pois, ja hirveän moni suomalainenkaan tästä tuskin on tehnyt videoa. Niin kuin YouTubeen ainakaan meikäläisen mielestä. En ainakaan hirveän montaa ainakaan löytänyt tätä randomia sekoilua tällään näin, että... Lappavien Rauskihan tätä on striimaillut tällainen ja en tiedä onko tehnyt vielä video tästä tuupiin, mutta kumminkin. Haluaisi me olla Karhu vai Jusek? Jusekki kyllä näyttää vitusti siistimmältä, joten otetaan Jusek. Okei. Okay. Destroy the image of any potential bla bla bla. Okei. Mä en kyllä tiiä. Pitäisikö meillä olla karsuja? Vitut, me ollaan Usekki. No. Juu, kyllä. Charakter, mitäs täältä löytyy? Onks nää mun välineet muka tässä, vittu? Oikeesti. Onks mä näin hyvät välineet? Okei. Okay. Tän, niin mä siis tiedän, onks nää hyvät. Mitä tää on? Inspect. Beef chew. Juutalaisen liha. Okei, okay, no kai me pitäis ottaa juutalaisen lihaa sitten vaikka. Pari pönäkkää, yksi vesipullo. Ja sen verran mä tiedän, että asiat mitkä on niinku täällä. Niin, kun sä kuolet, niin sitten jos sä kuolet, niin kaikki asiat, mikä on täällä, niin jää sitten niin kuin sulle, että niitä sä et menetä. Okei. Mikä splintti? Okei. Otetaan nyt kaksi mukaan, joo. Jos meille käy nyt vittu haaveri. Todennäköisesti meille käy ihan vitullinen haaveri. Your main character PMC. And you make the rules. Pitäskö... No, mennään nyt tällä. Shoreline. Woods kuulostaa aika pelottavalta. Factory kanssa. No. Your progress is not being saved in the offline mode. Tää niinku mun lisäksi kaks. No, käydään kattoo. Ja jos teillä on ihmiset kertoo niinku jotain hyviä pro-tippejä tähän peliin mulle, mua varten, niin kertokaa ihmeessä, mä kuuntelen niinku enemmän kuin mielelläni. Et en ota sitä itseeni, että jos te siellä neuvotte meikään, sit semmonen niinku, mitä mä oon huomannut ja katsonut vähän niin kaikki niinku, oliks se tässä double tappaa R:ää, elikkä reloadingia. Se lataa aseella nopeasti, tää lipas lentää huitsin vittu, mutta kun painaa kerran R, niin se lataa niin, että se jättää sen tyhjän lippaan Tactical Westiin. Saattaa myös olla niin, että se sitten tiputtaa sen maahan, että niitä pitää kerellä ja patruunat pitää erikseen lipastaa niin kuin sitten niin kuin lippaisin ja tällainen, että niin kuin meno vitun HC, mutta katsotaan nyt mitä tässä käy. Mä en yhtään tiedä näitä äänitasoja, että onks nää niin kuin hyvät, hetki pieni. Okei, pitäisi olla kai ihan semmi hyvä, luulis. Siinä sitä mappi loadingia venaillaan.
mitähän tässä niinku tapahtuu. Okei. Okay. Pitäisikö mun päästä niinku videopeliin? Okei, okay, nyt kuuluu ainakin sirkan siritystä. Okei. Okay. Mä en oo yhtään mitään grafiikka-asetuksia tai mitään muutakaan kattonut. Et mä en tiedä yhtään, miten tää vitun videopeli toimii. Täpistä löytyy inventori. Kaksi lippaallista ammuksia. Overall map. There is no maps in your inventory. Elikkä siis, jos mä niin kun, jos mä disconnectaan täältä, niin jääks mä niin kun pelialueelle, kunnes mä oon paennut täältä. Pitäis mun katsoa niin kun jostain sivuilta sitten tai jostain YouTubesta, että niin kun, kuinka täältä karataan. Nyt näyttää pahasti siltä, että toi. No niin, nyt muutettiin vähän asetuksia, joten nyt homma näyttäisi toimivan. Anteeksi tämä vitullinen sähläys, mutta nyt päästään viimeinkin jatkamaan kyseistä videopeliä. Joten, locked. Anteeksi, mun täytyy vetää vielä näyttöä vähän lähemmäksi. Anteeksi tämä hirveä säätäminen ja sähläys. Mä todennäköisesti vähän skippailen tota ja... Pitäisikö mun päästä tonne? Vai pitäisikö se luutti olla niinku heti tässä niinku aina saatavilla? Okei, okay, F on niinku action-näppäin. Selvä. En minä sitä voinut tietää. Niin, siis kun mun... Mä en, oho, jumalauta, täällä on vittu auto vetän ympäri ämpäri. Niinku siis mä en tosiaan tiedä, että pitääks mun niinku... Jäänkö mun hahmo tänä ns niin pitkäksi aikaa jumiin, kunnes mä löydän niinku ulos täältä. Niinku täältä Tarkovista. Vai et niinku, miten tää toimii? Okei, rööki. Looting experience items 20. Ja mulla on niinku... Ei niinku pienetäkään kärryä tai ideaa, että mihin vittuun tässä niinku pitäis mennä. Mä vaan meen. Vittu täällä näkee huonosti. Mä oon tosi pahoillani, että täällä ei näy kyllä vittu yhtään mitään, mutta... Ui, luuttia. Tiesä tosiaan etsii tosta noin sitä, sitä luuttipaskaa, että niinku kaikki on sellainen blömm. Okei, okay, pistetään tuolta tonne. Koska meillä nyt ei ole tota vitun asettakaan, niin... Saatiko patruunoita? Päästäks mä tonne laivalle. Mutta se on kyllä tosi kiva, jos jengi pystyy sitten tosiaan jeesaa ja auttaa mua tän pelin kanssa, koska no luonnollisesti olenhan minä ihan täysi dorka. Ja mä tosiaan ostin tän tänään niinku tossa puoli tuntia sitten. Ja kun mä kysyin, siis streamissä mä kysyin sitä, että kun että pääseekö sitä niinku heti pelaamaan, niin mä muistan, että joku mulle sanoi sitten, että ei pääse, että siinä on joku cooldown-juttu, joku vastaava. Että tätä ei niinku pääse heti pelaamaan. Mut mulla tosiaan ei mennyt ku... No kaikki se aika niinku, että no, maksoin pelin, asensin launcherin ja... That's about it. Nyt mä oon videopelissä. Että tota... Ei se niinku mitään sen... erikoisempia temppuja vaatinut tää, että... Niin päin pois. Mä oon niinku ihan vitun kuistilla tän pelin kanssa. Tää on tosi hienon näköistä. Nyt mä osaan kalastaa kylässä. Toivottavasti täällä ei muita. Vittu mä saisin paskaa halvaksi, että jos joku äijä vittu venää tuossa jossain veneen vajassa, ja sitten saa kukkuluurui. No niin, täältä löytyy Slimin Flashlight. Mitä tää? Vittu oikeesti tähtää ja silenceri vaan. Vittu soikeesti.
Inspect. Joku X-Mine pitää olla tässä. Mä en oo siis nähnyt ketään. Mä oon vittu, miettikää, mä oon 37 minuuttia pelannut. En vihollisen vihollista. Ei yhtäkään NPC-tyyppiä, ei mitään. En yhtään vitu mitään on nähnyt. Kyllä tää siis silti niinku joku on ollut, koska niinku enää vittu ovetit itseään aukaise. Se nyt on ihan vitun fakta. Pääsisiköhän tuolta karkuun? Tää vois olla yksi semmonen paikka. Okei, ei. Tää on se alue, missä mä kävin. Mä tulin silloin tuolta. Eikä pääseeköhän tonne niinku sitten tätä tietä pitkin kuinkahan pitkälle. En mä tiiä. Käydään kattoo. Luulisin, että jossakin kohtaa niinku selviää, että mistä täältä pääsee pois. Ei täällä nyt varmaan loputtomiin tarvitse perkele hengailla. Jesus fuckity fuckity. Paljon kello on? Varttia vaille 12. Illalla tai yöllä, mitä nyt sanotaan. Niin, ja ihmisetkin on sitten palannut töihin ja koulun tässä näet lomat lusittu, ching ching, chökedi böngi. Miltä se nyt ihmiset tuntuu? Itsellään en ole 3 viikon päästä vielä 2 viikkoa lomaa. Ui, siellä on joku auto. Käydäs kattoo, mitä siellä. Siellä olisi vaikka lemon party. Tää on itseasiassa ihan niinku, tää on mielenkiintoista. Vielä kun jonkun kaverin kun saisi tähän mukaan, ai vittu. Mä vaan kato voi perkele. Ai vittu, nyt sieltä tulee törynkkyä teko vittu. Siinä kun kaikki taas tulee jotain tällaisia vittu. Kato panoksia. PPT-GHZ. Onks näitä? Ei. Mitä noin poltit on vittu? Vittu kun enää on täällä kräkiä. Okei, lähtee vaan eteenpäin. Se yllättävän hyvin pyörii päällä 60 freimiä niinku koko ajan. No, alussa siis... Heti kun pääsin sanomaan, että hyvin pyörii, niin sitten heti kauhean trrrrt. Mutta niin kun... Jo tossa alussa oli ongelmia, se ei ollutkaan näköjään niin kun pelin kanssa, vaan ton vitun OBS ton nauhoitussoftan kanssa, niin... Joutu vähän kikkailemaan ja neppailemaan, mutta ei kai se peli. Onko tässä jotain? Pääseekö jostain tuolta pois? Mä en tiedä, miten noi vihollispawnit menee. Onko se ihan täysin randomia, vai onko se sitten jossain niinku uloskäyntien lähellä niinku kaikista eniten niinku HC? Ui vittu, siinä on. Kato vittu, siinä on kuollut joku.
pääsisiköhän täältä veke. Missäs mulla on niinku nää ammukset? Jos mä niinku yksi lipas tuolla, pystyks mä niinku... Okei. Okay. Kato miten käy. Ai vittu, Ray-Banit. Kato Saiga haulikko. Ai vittu, täällä sulla on nääkin. En mä ois muistanut kattoo. Mä oon idiootti. Kun siellä oli se yksi äijä silloin kuolleen. AVS, niin täällä on sama liivi kuin mulla. No kaikki noithan oliko 2 000. Pystyykö tähän laittamaan tän? Inspect. Eikö täällä jatkalla niinku reppua? Okei, pystyykös näitä luuttiin? Pystyy, loistavaa. Mistä mä saan isomman backpackin? Ei vittu, täältä löytyy vaikka mitään herkkuja. Mut on mä saan siis tonne, ei siinä mitään. Okei, good loot, good loot. No pitää just kaikkea tästä vitu randomia paskaa, sitä heittää vittua. Miksi mä voin ottaa tätä mukaan? Vai pitääkö se mahtua tonne? Okei. Okay. Sitten tehdään vaikka näin. Tot pitää tulla hakemaan kyllä vielä ammukset. Perkele eteenpäin. Hän siihen jää saatana nuta. Käy makaamaan nyt saatana vielä. Onks täällä samansa? On vissiin toi vitun saika. Dafe. Tuossa on niinku 2 4. Okei. Okay. Medkit. Okei. Body armor. No tuolla on sentään jonkinnäköinen body armor ilmeisesti, kun mulla ei ole minkään näköistä. Okei. Mut niinku tactical rikki. Se on niinku toi. Mun täytyy nyt oikeesti vaan koittaa näköjään siis dumpata tätä paskaa. Use. Panahan tätäkin uskaltaa käyttää. Tää nyt on vaikka use all. Okei, ja sit me voidaan... Siis, miksi mä voin laittaa sitä tohon? Minkä takia ei onnistu, että mä laitan lippua tohon? Minkä takia? Okei. Siis onko mä liikaa painoa? Ei pitäis sitäkään olla.
Can't find place for item. Mut kun niinkun... Siis mä en tajua, miksi mä saan niitä. What's the catch? Minkä takia? Voiko se mahtua sitä reppuun? Mitä sen siihen tunkenut näköjään? Mitä tää on? Mikä tää oli? Sytkäri. No heitetään sen yhden helvettiä, mutta sytkäriä tehdä mitään. Okei, kai näinkö nyt pakko heittää vege. Pystyks mä sitten niinku unload ammo? Okei, that's more like it. Vielä nyt vielä katsoa, että saadaanko tuolta keijolta sitten nää vitun panokset. Jos mä käytän vaikka 20. Siis onks mulla ihan vitun kova jano, kun tää on siis tosiaan punaisella. Näen mä. Mitähän mä menin vetää vittu? Voi vittu, juus oo. Otetaan kaikki. Jääkää sitä pari lippaallista tonne sitä paskaa, mutta aivan sama. Meniköhän mä kännit vahingossa? Otetaan nyt se lipa sitten mukaan. Mä en osaa päättää nyt yhtään itse, että mitä mä vittu tästä haluan. Täällä on kans joku jäbä. Tää on kaksi jäbää. Olisiko tää niinku mitään herkkuja? Näköjään ois. Mitä mä menin vetään, että mun näkö on tämmönen? Oliko se oikeesti jotain viinaa, mitä mä menin juomaan? Mä ajattelin vaan siinä jotain puhetta oli milkistä, niin mä ajattelin, että se pitäisi olla ihan ok. Kuinka täältä pois pääsen? I wanna escape, please, no, mulla on niin hyvät setit ja shitit, että niinku huhhuh. Ei perkele, no katsotaan kauan tässä pystyy nauhoittelemaan, niin. Pyrkisin pikemmiten saada niinku tän sitten rendattua tän videon teille katsottavaksi mahdollisesti huomiseksi perjantaille. Pääsekö täältä pois? Vittu kun tää näkö heittää, voi vittu minkä mä menin tekee. Please, let me escalate. Miksi tätä pääse pois? Eiks täällä ole jotain lattialukkumeininkiä ja tällaisia, että mistä sitten niinku pääsee mennä? Hui! Vittu sialo. Mistä se mut ampuu? Mistä se vittu mut ampuu? Mä olin vittu puun takana. Miten vitulla se ampuu mut puun taakse?
Ja mä monta asiaa sitä vittu saan. Oi vittu. Mistähän mä sitten saan sen vitun kartan? Mä en tiedä, teidän kannattaa kertoa mulle tästä asiasta. Teisin sen kummempaa. Tää oli tällaista sekoilu. Meitsi kiittää ja kuittaa ja nähdään ensi kerralla. Se on moi moi.